sukunimi tietenkin virtaa. Nenja. Ensio. Me hypitään tässä vähän se eri vaiheessa, koska turha aloittaa alusta. Mikä näppäimistä? Tässä menee, että tää voi ottaa eri tilat. Että... No voi vittu. Jaha. No sehän meni hienosti. Ei se toimi, kun mä oon paikan päällä. No se on kyllä taas totta. Ja nyt on perjantai 13. päivä. Sekin vielä. Ikinä en ei ole kaatunut toi peli ja nyt se kaatuu. Mä sanoin, että mä tulin paikalle. Valajärveläinen teinipoika, jonka vanhemmat on lähtenyt etelän reissuun tästä kuulokkeet päälle. No ei tule mitään kuulokkeet. Mä kun tiputetaan siinä petsiä ratin päälle. Mä oon nostanut niitä ylös. Mä en saatana sun puolesta mitään nostuna. Ei jumala, tätä ruma. Meppä siihen kaljakorin eteen. Paina F-nappulaa. F. Aina on sen nuorison opetus. Nyt kävele siitä ulos ja mene sitten oikealle. Ja... Eiku, sori, vaan se. No, siinä on keitti. No, ihan sama. Avaa se ovi siitä. Hiireklikkauksella. Se pitää kahvaan tuossa. Siinä on sun datsuni. Se pitää sitten rakentaa. Avaa se autotalli ovi siitä. Tulee ukkonen. Mene sitten sisälle. Siellä on kaikki osat. Ne pitää siihen autoon sitten pistää paikalle. Ei, saatana. Kaikki osat pitää pistää paikalle. No, koska mä tiedän, että sä et onnistu siihen kuitenkaan, niin meidän täytyy tuohon meidän oikeasti 3 tuntia, kun sä rakennat sen. Mennään sinne keittiöön ja meidän pitäisi syödä nyt jotakin. Sieltä meidät johonkin painat F, niin tuo näkyy nälkämittari. Noin, nyt on jano. Sä voit ottaa sit hanasta vettä, hana auki. Tää toimii vähän hassusti, että jopa tosta Gulta, niin se... En mies taaksepäin. Vielä. Nyt se juo tota... Näkyy tota. Hanna vähenee tosta. Noin, sit pari Hanna kiinni. Sit kävele ulos sieltä. Joo, no tota Fairea. Elä sitä juo, kun se on... Se syö makkaraa vähän. Ei sun tarvitse syödä. Onko se nälkä jo? Ei, kun se nälkä on pois. Joo. Nyt kävelen ulos sieltä. Ja näet mun hieno satsuva, mikä mä oon ihan itse rakentanut. Mikä? Ulos meistä talosta. Siinä mun satsuma. Se on vähän tota vaiheessa vielä, mutta tota se toimii. Nyt on kuule pissahätä. Pitää vähän laskea tuolta niinku... Auton päälle kusta. Niin. Haista vittu! Kyytiin. Kestäisin urakointi koi. Veräjärvi. Nyt pitää vähän pumpata, kun viimeiset tuolla... Älä mene siitä sisään, kun sä oot ovea kiinni. Sitten menet sinne sisälle ja katsotaan... No niin, katolle. Kyllä se menee sitten sisälle kohta, kun pumppaat vaan. Nyt mene silleen, että sä näet sinne ulospäin. Päin pitkään, niin se menee ovi kiinni. Sun vielä osuu siihen kahvaan tai oveen sinne. Ei mennyt kiinni, kyllä se ovi nyt. Me vähän taaksepäin. Meni se kiinni. Ei se napsahtanut. Nyt se on kiinni. Hyvä taaksepäin vielä. Nyt oot semmosen hyvän asennon, että näet ulos sieltä. Käsijarru pois jo. Sit sä oot lähtee ajelemaan. Ei mennyt vaihtaa. Ota. Ehkä meillä kohta vähän jännempää tekemistä. Sitä sit kuolee heti, kun törmäät johonkin loppuun siitä. Mä käyn kusella jo. Saat pistää siihen parkkiin. Pistä vapaalle vai? Mä ohjaan sun tästä. Haluatko sä ohjata vai? No, ehkä mä ohjaan tästä. Mennään tänne näin jo. Mitä halkopino luota yleensä löytyy? Viinapullo. Ja me huitais tässä naamariin siitä ja sit kokeiletaan ja sen jälkeen onnistuuko.
No, ehkä se ei onnistu. Tai päästäänkö jos... ottaa pari kaljaa sieltä vielä. No. Yhdestä kossusta tuli noin känni. No. Huono viinapäin tuolle jäi. Tämähän on teini poika. Se nyt niinku... ei annut tuohon kaljakeissiin. No niin, sieltä nyt. Karhua. No, tässä on tökki. Ei, kun se on kurjalaa. Ai vittu. Ei tää kumminkaan suomalaista tekemä, onko? No on, tää on yhden miehen tekemä peli. Aika pienellä tota humalla selvis. Eikä me jätä kaljaa niinkään kunnes riittää. Jos ite noin paljon olutta. Niin kurkkaa täältä nappua. Ei sanon, täällä on Antti ja Rannari ja se kurrakas rannaa. Kyllä loppu akku tosta kamerasta. Se loppu siihen. Minun alkoholissani ei ole verta paljonkaan. No pullot on väärinpäin tuolla. Ne on puolipu, ei se on niin nuukka. Täällä maaseudulla kato. Kaikella voi päästä vähän tien päälle eteenpäin. Lähes tänne autoon nyt ensin. Ovet on auki, mutta eikä se haittaa. Ihan hirveästi. Noniin. Siinähän ajelet sitten. Vittu. Tää on vähän huono kuulostaa. Tähän mennään vieroksi toi. Ihan hirveesti ei näy tänne ulospäin kyllä. Olisiko me ottaa yks kalja tässä välissä? Ei mä nähä mitään. Aita nyt kun... oho, puukappasi. Ei yllä kaljakeissiä kyllä nyt. No. Ota käyntiin se. Sammutitko sä sen taas? No, osu puuhu. Mä otan tosta... Tää on hyvä, kun kahden miehen peli, niin tässä voi... Nyt kyllä heiluu aika reippaasti, että mä... Mä taas toi kaljakori tosta lähemmäksi, eli... Oh! Nyt tippu vähän... No! Kyyvistä. Hyvä herra neiti, en ole ottanut, enkä ota, selvinpäin. Ei sanon, täällä on Antti ja Rannari Järvistä ja Kulrapasrarandaa. No. No niin, sitten on meno. Vähän on hukkakka tämä. Ihan hirveesti ei tästä maisemasta nyt erota. Missä hätä tuli? Sä voi lähteä saunan lämmityksiin. Sä oot sinne kämpille pistää. Tai tehdäänkö temmu? No joo, ajele sinä. Miten tyyppi? Mitenkö siihen saatan? Käydäänkö tekemässä temput tässä? Nyt hoidaan tämän ohjaamisen tässä. Täällä on... traktori. Faijan paska-auto, niin...
Käys katsoa paljonko siellä on, onko siellä mitään. Kato, se on täynnä paskaa. Se on täynnä paskaa se auto. Ops, nyt mentiin vähän auton sisälle jo. Tämä ohjaaminen on kyllä kieltämättä vähän haastavaa. Tähän rupeaa selviämään tää auto. Paskat pihalle sieltä. Satsumaan vähän. Oho. Nyt mentiin satsumaan siis läpi. Kaljaa koritolkulle. No. Eikä siellä vielä yksi mene kertakielon päälle. Ei sitä ollut ketään kavereita tätä hetkellä. Se on kyllä pieni kylä, siellä on paljon. Vähän pissattaa vedestä. Voi kuvitella, että suomalainen on tehty tämmösen pelin. Ja vielä yksinä. Pitmi. On siinä ollut homma varma. Onhan siinä. Ei se kyllä viikonlopussa tule. Nyt on... Kummanko se vielä sammuna? Hyvin se on kossupuolella niinku... Uppaa ukkaa niin, ettei huomaakaan. Ei jää vielä sitä tämmöstä puolitran kossusta vielä känniin. Oho, melkein tuon röyhtäys. Eikä me vedetä kaljaa niin paljon kuin sielu sietää. Kato se, just se tuli sopivasti tuohon se. Saanko se tuon niinku laittaa nenään kiinni? Eikö se tarvitse tuohon näytön päälle se? No niin, sieltä tulee useammasta suunnasta. No ei osunut. Nyt heiluu aika. Sieltä löytyy vielä. Nyt sammu. Se on halkoliiteri. Ei vittu, mikä olo! No mutta, nyt siinä on... Arvaatko mikä siinä on, miksi tää tärisee täällä? Rapula. Rapulahan se.